tuntee ihminen niinku elävänsä. Tai kuolevansa. Yhtä aikaa. Keski-ikäinen nuortuu sekunnissa. Mitä? Kaikki kamat paskana. Milloin keikka alkaa? Minuutin päästä. Yes! Yes! Parasta! Hei, ei se mitään. Jatketaan viisien toimittamista. Minulle on kerrottu, että laskutusperuste muodostuu siitä. Ei juttujen kertomista, vaan soittamista. Seuraava kappaleen nimi on... To Excel and Ascend.